Aha. No niin, tässä on tämmöisellä pienellä MP3-soittimella tallennettu äänite aamulenkillä viimeisenä päivänä maaliskuuta 2025. Hello, hello. You go to school? Yes. Yes. Do you like this school? Yes. Wow. Hi. Very much. You have good teacher there. Wow. Yes. Hello, hello, hello. You are big sister. Sister. Yes. No, your friend. It's mine. Oh yes. Thì đúng rồi, giao Is she? Nè bạn. Okay. Bye bye. Goodbye. See you again. Have a nice day. Bye bye. Tässä kävellään koulun ohi, mutta se ei ole se koulu, jossa Erik aloitti viime viikolla esikoulu. Nämä ovat vähän vanhempia lapsia, ilmeisesti 8-9-vuotiaita tyttöjä. Aina tykkään puhutella lapsia. Osa kansainvälisyyskasvatusta ihan vapaaehtoispohjalta. Niin. Niin viimeinen päivä maaliskuuta 2025. Ja nyt mielessä pyörivät todellakin kouluasiat. Erik aloitti viime viikolla tuolla 7 kilometrin päässä koulussa, johon kuuluu esikoulun lisäksi muutamia ainakin alaluokkia ja ilmeisesti vuosi vuodelta aina kasvattavat luokkaväärää sitä mukaan, kun vuosia sitten aloittaneet luokat etenevät seuraavalle tasolle. Se on tosiaankin tuolla 7 kilometrin päässä kiinalaisalueella oleva yksityinen koulu, ehkä kaupungin kallein, toivottavasti paras. Se on kaksikielinen koulu, mutta toisin kuin muut koulut, joihin olen tutustunut, niin siellä ei pelkästään opeteta englantia, vaan hello opetetaan myös englanniksi. Taas meni koululapsia ohi tästä. Yleensä hello aamulenkki osuu juuri tähän koulun tienoille, kun lapset ennen 7 ovat 6:30, näytyy olevan kello 6:29, niin ovat menossa kouluun. Todellakin täällä koulut alkavat aikaisin, ehkä siihen aikaan juuri kun vanhemmat ovat menossa töihin. Ja ainakin tuossa koulussa, josta nyt on tarkoitus puhua, niin lapset syövät siellä myös aamiaisen, josta maksetaan erikseen. Aamiainen ja 2 välipalaa lounas. Ei nyt kovin kalliita ole, mutta koulumaksut valtion kouluissa ovat erittäin pienet, mutta siellä luokkakoot ovat todella suuria ja koulut ovat meluisia. Mutta tuossa yksityiskoulussa luokkakoot ovat pienet. Siinä esikouluryhmässä K5 amerikkalaisittain, eli onko se nyt sitten 5-vuotiaille tarkoitettu, 5-6-vuotiaille tarkoitettu ryhmä, niin siellä meidän luokassa on ollut 8-12 lasta. Näyttää siltä, ettei jokainen ole läsnä joka päivä. Siellä on erittäin mukava nuori mies,
filippiiniläinen opettaja, ei syntyperäinen englannin puhuja, joka opettaa englanniksi. Ja sitten siellä on vietnamilainen nainen, joka opettaa vietnamiksi. Hello! Hello! Iso reppu selässä pienellä tytöllä ajavat pyörillä koululle yksinään ilman vanhempia. Täällä syrjäkylillä voi kuitenkin turvallisesti kulkea tiellä. Ainakin paikalliset lapset. Eerikiä en kovin helpolla yksin tänne päästäisi. Ja isommat lapset siinä sähköpyörällä, teinityttö ajaa kohti sitä vanhempien koulua. Onko se nyt sitten yläasti täkäläisittäin? Ilmeisesti saman tyyppinen 12-vuotinen koulusysteemi. Ja mun käsittääkseni 6 tai 7 vuotta ovat pakollisia, eli sinne 14-15 saakka. En ole siitä varma, en ole vielä perehtynyt siihen. Meidän Erik, nyt 5-vuotias, täyttää syksyllä 6 vuotta, 2 kuukautta sen jälkeen, kun lukukausi on alkanut, eli 6-vuotiaana alkaa oppivelvollisuus. Tai onko se koulupakko, käytännössä koulupakko. Hello! Hello! Äitinsä on sitä mieltä, että hänen pitää aloittaa ensi syksynä, mutta nyt näiden muutamien tuntien kokemusten jälkeen, jotka hän on käynyt siellä esikoulussa, me siis ostetaan tunti kerrallaan noin 10 euroa tunti tai 45 minuutin jakso. Olen tulemassa siihen lopputulemaan, että 5-vuotiaan ei tarvitse viettää 10 tuntia päivässä koulussa, eikä Eerikin ole pakko viettää siitä 2 tuntia tai tuntia päiväunilla, kuten ainakin alaluokilla esikoulussa monet tekevät. 3-vuotiaana, kun yritettiin laittaa hänet siellä mummolan tienoilla Sadekin kaupungissa kouluun, Bumblebee School, kimalaiskouluun, niin erään ranskalaisen kaverin esimerkin innoittamana 2 viikkoa oli siellä, mutta sen jälkeen annettiin lupa, tai minä annoin luvan jäädä pois koulusta, koska hän itki jatkuvasti, kun sinne piti lähteä. Enkä minä halua pakottaa lasta. En edes nyt menemään sinne, hieman maanittelen ja motivoin muun muassa karkkikaupan avulla, että ennen koulua käydään ostamassa KitKatia Winmartista. Se on nykyisin hänen suosikkikarkkinsa ja sipsejä. Ei tietystikään ihan terve juttu, mutta mä en noudata muiltakaan osin niin tiukkoja kasvatusperiaatteita kuin monet niin sanotut edistyneet vanhemmat täällä. Eli lapset ei saa pelata puhelimella kuin ehkä muutaman tunnin päivässä tai jopa viikossa, ja toiset ei saa käyttää niitä ollenkaan. Niin. Mä olen jättänyt antihistamiinit pois ja myöskin päivittäiset aamukahvit. Toki silloin tällöin juonut kahvia, kun olen huomannut, että närästys, rintakipu, sappikivioireet ovat kadonneet sen jälkeen, kun mä oon ollut
jo kohta 2 kuukautta ilman päivittäisiä antihistamiineja unilääkkeenä. Doksulamiinisuksinaatti on se, jota käytin monen vuoden ajan. Ajattelin, että ne mun keuhkooireet on koronan seurausta tai koronarokotteen seurausta, mutta ne ilmeisesti ovatkin antihistamiinien seurausta. Ja myöskin jotain muistiongelmia on esiintynyt viime vuosina. Mä ajattelin, että se on vanhuuden seurausta, mutta ilmeisesti ei pelkästään, vaan saattaa liittyä antihistamiinien sivuvaikutuksiin. Niin, mä olin selittämässä sitä, että miksi tässä kävellessä silti hengästyttää, mutta ei lainkaan niin paljon kuin tammikuussa. Mä olen aika huolissani omasta terveydestäni ja hengestäni, jaksamisestani sen takia, että mun käsittääkseni mulla on päävastuu Eerikin koulunkäynnistä myös taloudellisesti, koska ilman mua hän joutuisi käymään paikallista vietnamilaista koulua, eikä äidillään ja äidin suvulla olisi varaa eikä edes halua laittaa häntä yksityiseen kouluun, jossa opiskellaan sekä englanniksi että vietnamiksi. Se on tämä HUK-koulu. Semmonen, jossa tosiaan filippiiniläiset opettajat opettavat englanniksi ja paikalliset vietnamilaiset sitten vietnamiksi, eli rinnakkain vedetään 2 opetussuunnitelmaa. Se on lapsille rankkaa, mutta toivon ja näyttää siltä, että tosiaankin ei ole pakko käydä jokaisella oppitunnilla. Ja mä en näistä todistuksista niin hirveästi ole huolissani hänen suhteensa, että monen, ikävä sanoa näin rasistisesti, elitistisesti, että Suomen kansalaisuus hänellä vastaa montaa todistusta. Hänen ei ole pakko olla huippulahjakas 10 oppilas. Emme vielä valmistele väitöskirjaa. Enkä haaveile siitä, että hän olisi alansa huippu. Tietysti sitä aina välillä miettii, että mitä hänestä tulee. Kaikista tärkeintä on, että hänelle ei käy niin kuin monille ukrainalaisille lapsille, jotka venäläinen on vienyt ja ryöstänyt ja vienyt Venäjälle ja aivopesee siellä heistä joko armeijansa tulevia sotilaita tai mitä lienee nyt sitten. Joka tapauksessa isänmaallisia venäläisiä, jotka laulavat ylistystä setä Vladimir Putinille. Putte on vielä hengissä toistaiseksi ja jatkaa terroritekojaan Ukrainassa, pommittaa kaupunkeja, Odessaa, Kiovaa. Katselen niitä TikTokista välillä. TikTokiin olen tutustunut viime kuukausina sen takia, että Erik aina viittaa siihen välillä. Ja hän kun saa käyttää puhelinta ja tablettia, hänellä on 3 puhelinta ja 1 tabletti ja käytössään 2 tietokonetta, toinen niistä toki mun henkilökohtainen pöytäkone. Niin. Hän pelailee Minecraftia, katselee YouTube-videoita englanniksi ja välillä sitten seikkailee muuallakin. Eilen seikkaili jossain, pyysi mua pysymään huoneessa ja olemaan katsomatta hänen tablettinsa ruudulle. No, pystyn kyllä katsomaan YouTuben katseluhistoriasta, että mikä oli se salaisuus. Mutta en usko, että se on mitään hirveän
vakavaa. Kuitenkin siinä mielessä olen itsestäni ylpeä, että olen opettanut hänelle sen, että asioista voi puhua, niistä voi kertoa mulle. Ja sen hän tekee. Puhuu mulle enemmän englanniksi ja kertoilee kokemastaan ja näkemästään ja oppimastaan. Ja välillä myöskin äidilleen vietnamiksi. Sitä en osaa arvioida, että millä tasolla hänen vietnamin kielensä on. Se täytyy arvioittaa todennäköisesti koulun opettajilla jossain vaiheessa, jos päätetään jäädä tuohon kouluun ja jos he antavat meidän jäädä. Nyt koulu on osoittanut uskomatonta joustoa tässä maassa siinä, että hänen ei ole tarvinnut vielä kirjoittautua kouluun, vaan voimme käydä ostamassa siellä niitä yksittäisiä oppitunteja. Ja siinä mielessä, että minä saan olla luokassa läsnä, kun Erik on siellä. Dalatin kaupungissa käytiin Montessori-koulussa viime lokakuussa ja siellä menestys kaatui siihen, että paikalliset opettajat eivät pitäneet siitä, että minä olin läsnä. Yksi pikkutyttö, 2-3-vuotias, todella oli ihastunut minuun. Kutsui mua joskus äidiksi muistaakseni. Niin. Kuitenkaan opettajat häpesivät ilmeisesti huonoa englannin kielen taitoa tai pelkäsivät ulkomaalaista. Tässä naapurin iso koira. Makoilee tiellä. Yeah. On semmonen iso paimenkoiran tyyppinen ainakin käytökseltään. Tommonen noin 70 senttiä säkäkorkeudelta. Ei ole vihainen, vaan semmonen paimenkoiran tyylinen, joka niinku haluaa pitää huolta kissoista. Aina kun meidän kissa tappelee toisen kissan kanssa, niin tämä haluaa rientää apuun. Ja aina kun lapsi pitää ääntä, niin se haluaa myöskin lähteä puolustamaan. Sitä mä en ymmärrä, että minkä takia